ottakaa raikuvin aplodein MC Altis! Tervetuloa talolle! Vuodesta toiseen, Sepe Saatana! Jee, kertokaa vähän, mikä teillä on meininki. Onks teillä ollut hauskaa tänään? Sepe! Vedetään taas tällanen parin biisin live. Mä haluan ensimmäisen biisin kutsua Messi. Itse meidän juontaja Riva. Antakaa pienet aplodit hei. Siisti päästä itsekin vähän rattaa. Mikä meininki? Kuinka moni on kuullut semmosen biisin meitsit kuin Loserit, missä Altis viittaa? Pistetään bileet käyntiin. Like
Kiitos.